Laulaja tenori Petrus Roderus on julkaissut hienon version monille tutusta Nocturnista, jonka Eino Leinon tekstin sävelsivät Perttu Hietanen ja Taisto Wesslin. Ja näissä merkeissä meillä on nyt jututuoikeussa laulaja itse. Petrus, tervetuloa haastattelua. Kiitoksia. Kerro, miten juuri tämä Nocturne valikoitui uudeksi julkaisuksi? No, multa on paljon pyydetty laulamaan näitä Loirin tekemiä ja tulkitsemia lauluja. Muun muassa Lapin kesän pyydettiin jo kauan sitten, ja sitten mä ensimmäistä kertaa sen lauloin. Ja sitten tuli Maailma on kaunis, jota muun muassa Arne Peltona ihan hienosti tulkin on, niin rupesin sitä laulamaan. Ja sitten tuli tämä Nocturne viimeisimpänä. Ja ne vaan rupes istumaan, tuntui hyvinkin omilta kuin niitä lauloja. Ja ne rupes vaan istumaan silleen aina joka kerta paremmin ja paremmin, jos niin voi sanoa. Että. Ja tämähän on yksi Suomen tunnetuimmista runoista ja ikä sillä on kohta 120 vuotta. Joo, ei tämä mikään nuori runo enää ole. Ja tuota luin Wikipediasta, että Nocturne runon sanat on piilotettu Suomen passiin turvallisuustekijäksi. Tämmöinenkin tieto löytyy. Joo, kaiken näköisiä tämmöisiä suomalaista runoita on kuulemma käytetty näissä passeissa ja muusta on kuullut tämän muissa yhteyksissä kyllä. Tästä päästäänkin sun aikaisempaan ammattiin, eli sä oot ollut laulava poliisi tai niin kuin Oulussa sanotaan poliisi, mutta sä oot kuitenkin jättänyt ne hommat ainakin toistaiseksi. No kyllä, on mulla tässä ikäkin jo sen verran ja toisaalta sitten se, että ei kahta työtä tekemällä, niin se on mielenterveyden ja ruumiillisen kunnon takia aika mahdotonta. Ja mullakin alkoi monta keikkoja olemaan kymmeniä jo sinä aikana, kun mä tekin poliisihommia, niin kymmeniä vuodessa, niin se teki aika mahdottomaksi minkäänlaisen levon. Ja näistä syistä johtuen sitten päätin irtisanoutua ja olen hyvin tyytyväinen ratkaisuun, niin että työtä on ollut riittävästi ja ei ole tarvinnut olla työttömänä. Puhutaan sitten hieman laulamisesta. Sulla on klassinen musiikkitausti ja joskus on väitetty, että klassinen koulutus rajoittaa esimerkiksi kevyen musiikin laulamista ja tulkintaa. Onko se näin? No ei se rajoita, mutta jos sä yrität laulaa sillä tavalla niin kuin klassisessa musiikissa opetetaan, niin totta kai se on sama kuin trumpetilla soittaisit jotakin nokkahuilulle sävellettyä biisiä. Että jos sä samalla tekniikalla pyrit laulamaan kevyttä musiikkia kuin mitä klassista musiikkia laulaa, niin kyllähän nämä metsään mennään. Että kyllä sinä pitää herkistellä hyvinkin paljon. Ja tämä PA, public address, eli mikrofonin kautta laulaminen, niin on sinänsä helpottaa sitä, että sä kuulet oman äänesi helpommin sen monitorin kautta ja sä pystyt tekemään tämmöisiä hienoja pianon sävyjä sitten laulaessasi, joita sä et välttämättä pystyisi tekemään täysin akustisessa tilassa silloin, kun lauletaan ilman minkäännäköistä äänen toistoa. Ja sekin on temppu ja sekin on harjoiteltava tuhansia kertaa, että se toimii. Että mun mielestä on ihan turha väheksyä kevyen musiikin taitajia sen takia, että ne laulaa mikrofoniin pelkästään sen takia siis. No, voiko toisten laulajien esityksistä saada evästä myös omiin tulkintoihin? Ehdottomasti voi. Mä kuuntelen, niin kun mä opettelen uuden laulun, niin mä kuuntelen aina sen laulun siten, että sitä laulaa moni laulaja. Että mä en kuuntele vain yhden laulamana sitä, vaan todella monen muun laulajan laulamana, koska mä uskon, että jokaisella on jotain annettavaa siihen. Ja muun muassa diktio, tapa, miten esitetään ne sanat, vaikuttaa siihen lopulliseen tuotokseen hyvinkin paljon, niin varsinkin ulkomaalaisella tekstillä laulettuna etenkin niin on hirveän tärkeä kuunnella monen eri laulajan, koska jos on vieras kieli, niin sä et tasan tarkkaan tiedä, että mikä se on se oikein tapa laulaa sitten. Niin kun mä näitä ukrainalaisia lauluja kuuntelin, niin mulla oli tuuria saada sitten kuunnella muidenkin ukrainalaisten laulajien kuin yhden laulavana. Tämä Kuutamo yölaulu, tämä Nitsiakan Visjatsina. No, meitä kiinnostaa tietysti myös se, että millaista musiikkia sä itse kuuntelet, kun sulla on siihen mahdollisuus. Ootko sä ihan kaikki ruokane? Kyllä mä oon hyvinkin kaikki ruokane. Että radiota kuuntelee aika vähän, puheenradiota kuuntelee yleensä, mutta mä en radiosta en kuuntele musiikkia niinkään, mutta sitten kun mä kuuntelen musiikkia, niin mä kuuntelen soittolistoja ja sen semmoista, että saattaa jopa tuomari Nurmiota kuulua mun autossa, koska ne on hyvin syvälliset ne sanat. Niin hurjalta, kun se kuulostaa, että ei mitenkään laulajana enää puhutunut joku tuomari Nurmio, mutta näitä on kuunnellut melko paljon, että tunne oikeastaan hänen kokoelmansa. Petru, sinua kuullaan tänä syksynä konsertoimassa ympäri maata, niin millaista ohjelmistoa noissa konserteissa lauletaan? Riippuen sitä konsertin nimestä, laulon sun iltasi tähtiin teemalla, niin siinä on enemmän tämmöistä rakkaudellista, puhutaan kaunis kotimaan ja romanssi. Esimerkiksi ja laulan sun iltasi tähtiin, on Sole Mio ja
Torosun lentopiimailla tämmöisellä akselilla. Sitten kun Rakastan elämää -kierto, joka oli tässä viime keväänä, niin siinä oli kirkkomusiikkia yhdistettynä sitten tällaisiin perinteisiin suomalaisiin lauluihin, kuten Yritin tummat muun muassa, Maailma on kaunis ja Mun sydämeni tänne jää tämmöisiä. Joulukonserteissa sitten taas on joulukonsertit, biisit ihan yksinkertaisesti, ja se riippuu hirveän paljon sitä teemasta, että minkä teeman alla sä laulat. Aivan. No mitä muuta kuin musiikkia sun arkeen ja juhlaan kuuluu? No en voi sanoa ruohonleikkuuta enää niin hirveästi, kun ostin ruohonleikkuun robotin, mutta kaikkia muuta käyn liikkumassa useasti viikossa vaimoni kanssa ja lasten kanssa vietään aikaa niin paljon kuin mahdollista, että siinäpä se menee. Petruksella olema Nocturne soi siis radiossa ja löytyy myös suoratoistopalvelusta, ja tässä vaiheessa toivotetaan antoisia musiikkielämyksiä ja menestystä myös jatkoon. Petrus Roderus, kiitoksia. Kiitos sinulle. Kiitos. Hei.